Miksi heräsimme tänä aamuna? Mitä tekemään ja minkä takia? Työtämme on siirtää, tallentaa ja käsitellä tietoa. Ylläpidämme järjestelmiä, varmistamme tekniikan ja sen toiminnan. Suunnittelemme ja tuemme asiakkaan suunnitteluprosesseja. Käytämme sanoja bitti, cloud, digi, virtuaalinen, serveri, applikaatio. Olemme ICT-osaajia. Tärkein tehtävämme on kuunnella ihmistä. Me tunnemme niiden ihmisten kiireen ja voimavarat, jotka työskentelevät lasten ja perheiden parissa, terveyskeskuksissa, sairaaloissa ja vanhusten palveluissa. Heidän sanojaan ovat syntymä, ihminen, elämä, terveys, sydän. Meidän työtämme on terveyden ja sosiaalihuollon ammattilaisten työn ja kuntalaisten elämän helpottaminen. Tarjoamme terveyden ja sosiaalihuollon kaikki ICT-palvelut. Kehitämme ja uudistamme palveluitamme asiakkaan tarpeen mukaan. Työskentelemme kannattavuuden takaamiseksi ja palvelukyvyn turvaamiseksi. Kaikki toimintamme edistävät sote-kustannusten tervehdyttämistä. Tarjoamme terveitä ratkaisuja, joissa on sydän mukana. Medbit. Terveitä ratkaisuja.